Isäni Simo Kartanen on perustanut firman 1979. Minä veljeni kanssa ollaan tultu kuvioon 80-luvun alkupuolella. Sanotaan, että heti kun mopo on saatu, niin melkein siinä kohtaa on päässyt sit putkihommiin. Se oli ihan sama, mitä kello oli ja kuka soitti. Ja jos ihmisellä oli murhe, niin meidän isä yleensä lähti auton kanssa painamaan sit katsoa, että mikä se murhe on. Ja tietenkin se asiakaslähtöisyys ja asiakkaan huomioiminen, että asiakas on ihminen ja ihmistä palvellaan ihmisen. Palveluissa pyritään aina siihen, niin että se asiakas käsitellään niin kuin tapauskohtaisesti. Eli puututaan ja katsotaan ne hänen kaikki jutut, mistä lähdetään liikkeelle, mikä laite sopii mihinkin paikkaan, että se asiakas saisi parhaan mahdollisen laitteen siihen omaan kohteeseen ja saisi mahdollisimman hyvän hyödyn, eikä siitä tulisi liian kallista. Palveluksiin kuuluu ihan kaikki putkihommat, mitä nyt ikinä putkihommia voi kuvitella. Eli lämmityspuolta, putkistoa, kylmävettä, lämminvettä. Kaikkiin laitteisiin, mitä me myydään, niin me pyritään pitämään tietty perusvarasto kaikista laitteista, eli pystytään nopeasti reagoimaan, jos on jotakin vikoja. Meillä on hyvät välit ollut asiakkaisiin ja varsinkin niihin kohteisiin, mitä on tehty, että saatu vuosikymmenet pitää ne samat kohteet. Ja tietenkin se, että ihmiset täällä on ihan mukavia ja niiden kanssa kiva tehdä hommaa.